mulla on niinku sellainen, että mä mieluummin niinku vaikka tapan itteni tällä työllä, kun näytän kellekään, että ne stereotypiat on totta. Miksi koet riittämättömyyden tunnetta? Tai niinku, mistä se johtuu? Mä uskon, että siihenkin vaikuttaa monta asiaa. Maahanmuuttajaperheen lapsena vanhemmat on niinku lähtenyt kotimaasta Kurdistanista ja jättänyt kaiken. Tullut tänne Suomeen toiselle puolelle maapalloa. Niin tuntuu, että on vähän sellainen olo, että on velkaa. Että pitää niin kuitenkin onnistua ja tehdä paljon, jotta se vanhempien uhraus olisi sen kaiken arvosta. Tosi pienestä lähtien mä oon rakentanut mun identiteetin jotenkin työn ympärille. Mä oon aina ajatellut, kokenut, että mun onnistuminen elämässä on jotenkin sidoksissa siihen, että miten mä onnistun työelämässä. Ja sitten tietenkin iän myötä tietenkin mun riittämättömyyden tunne on myöskin varmaan senkin takia kasvanut, koska mun isä kuoli 5 vuotta sitten ja mun isä oli mulle tosi tärkeä. Ja hän oli se ihminen, jonka mielipide merkitsi tosi paljon mulle. Niin jotenkin hänen niin kuin poismenon jälkeen sit musta tuntui, että mulla tuli vielä suurempi ja suurempi tarve jotenkin löytää tässä kaikessa jonkinlainen merkitys. Ja että mä voin jättää oikeasti sellaisen niin kuin kädenjäljen tähän maailmaan, että mun isä olisi oikeasti aidosti ylpeä. Että mulla on tullut sellainen niin kuin jatkuva tarve jotenkin niin kuin näyttää, että mä teen parhaani. Taas mä itken. Tai se riittämättömyyden tunne varmasti tulee myöskin siitä, että on ruskea ihminen tässä suomalaisessa yhteiskunnassa. Vaikka mä usein niin kuin puhun kurdilaisuudestani ja puhun kotimaasta, niin Kurdistanista, niin kyllä Suomi on myös mun niin kuin kotimaani. Ja mä oon suomalainen. Mä oon Suomen kansalaisuus. Mä puhun suomea paremmin kuin mun äidinkieltä. Niin sit se, että kun joka kerta niin kuin päivittää vaikka joku kysyy, että mistä sä oot kotosi, niin se on tosi toiseuttavaa. Että tavallaan niin kuin, vähän niin kuin vedettäisiin mattoa alta ja aina niin kuin kyseenalaistettaisiin sitä sun suomalaisuutta. Haluaisitko avata, että mitä tarkoittaa vähemmistöstressi? Silloin kun kuuluu johonkin marginalisoituun ryhmään, sanotaan, että on nainen tai kuuluu seksuaalisukupuolivähemmistö, etninen vähemmistö ja niin edelleen, niin siitä sulla puuttuu usein semmoinen kuuluvuuden tunne. Ja se liittyy siihen, kuinka vähemmistöihin, marginalisoituihin, toiseutettuihin ihmisiin usein liitetään tiettyjä ja usein negatiivisia stereotypioita. Ja sitten meille tulee semmoinen olo tietyllä tavalla, se pelko siitä jatkuvasti, että mitä jos me ollaankin yhtä kuin nuo stereotypiat. Esimerkiksi mun ja sun tapauksessa me kuulutaan etniseen vähemmistöön todella valkoisessa ympäristössä. Me ei nähdä meidän näköisiä ihmisiä tekemässä asioita, me ei nähdä meidän näköisiä ihmisiä puhumassa. Tietyllä tavalla se representaation puute ja aiheuttaa meille sitä, että meillä ei ole välttämättä hirveän hyvä itseluottamus. Esimerkiksi meidän tapauksessa, kun kuulutaan etniseen vähemmistöön, niin meillä on tietynlainen niin kuin lisätty paine siitä, että me edustetaan myös, tietyllä tavalla koetaan, että me edustetaan sitä koko meidän viiteryhmää, mikä ei tietenkään ole mahdollista. Eihän kukaan yksi ihminen voi edustaa jotain kokonaista ryhmää, niin kuin vaikka mun tapauksessa afrosuomalaisia. Koet sä usein riittämättömyyden tunnetta? Koen. Koko ajan, joka päivä. Mulla tulee semmoinen olo, että enhän mä oo mitään tai en mä ole olemassa, jos mä en nyt tee jotain. Kun ulkopuolella kuitenkin katsoo sunkin elämää, sä oot tehnyt vaikka mitä ja saanut vaikka mitä aikaiseksi, niin se on niin kuin tosi hämmentävää, että minkä takia sä koet, että sulla on toi olo? Mistä se tulee, noin vahva riittämättömyyden tunne? Siis tätä mä oon miettinyt ihan hirveän paljon. Mä oon miettinyt tätä terapiassa ja mä oon miettinyt tätä kirjoittaessa ja ollessani parisuhteissa ja ihmissuhteissa. Et mä en oikeasti muista sellaista aikaa, kun mulla ei olisi ollut riittämätön olo. Ja mä tiedän mun vanhemmista esimerkiksi kotielämässä sen, että mua on aina rakastettu ja mua on aina kannustettu ja mulle on aina sanottu, että mä oon tosi hyvä ja taitava. Et mä en niinku oikeasti tiedä. Ainoa sellainen, mihin mä oon ehkä niinku päässyt kiinni, on varmaan se, että ehkä niin kuin tytöt ylipäätään tuntee riittämättömyyttä ja puhutaan kiltin tytön syndroomasta ja tällaisesta. Että se on varmaan niin kuin yksi.
Sitten yksi on varmaan se sellainen perus niin kuin maahanmuuttaja lapsi fiilis, että sun pitää vaan tehdä tosi paljon kovempaa töitä kuin muut, että sä tuut hyväksytyksi. Että jos ei niin kuin näe ympärillään ketään muita ihmisiä, jotka näyttää iteltä kuin ne sellaiset jotkut tosi stereotyyppiset jutut, mitä vaikka medias on, niin sittenhän sä joudut koko ajan tekemään ihan sairaasti duunia sillä, että sä osoittaisit muille, että hei, mä oon itse asiassa en olekaan se tai mä oon ihan hyvä tyyppi ja mä osaan hei suomea ja mä tajuun, mistä tässä on niin kuin kyse ja se sellainen niin kuin puskeminen läpi. Musta tuntuu, että mä oon niin monta kertaa miettinyt jotenkin sitä, että miksi mä oon niin ankara koko ajan itselleni, että kun mikään ei riitä, mikään ei tunnu miltään tai silleen, että ihan oikeasti mä kirjoitin sen kirjan, no sit what, so what, mä perustin sen median, no Mitä mun pitäisi vielä? No okei, okay, no nyt mä perustan sitten kirjoittajakoulun niille nuorille, koska pitäähän mun niinku antaa takaisin jotenkin, ettei tää niinku riitä. Ja sitten on silleen, että no mitä mä nyt sitten teen, koska no nyt niinku, koska ei tää riitä niinku, että mun pitäisi saada joku tunne siitä. Ja eihän se vaan niinku, ei siinä ole mitään järkeä. Niin toi kuulostaa siltä, että niinku minkäänlainen saavutus ja maali ei tule riittää koskaan. Niin toihan toisaalta tosi ahdistavaa ja pelottavaa. Kyllä mä sen niinku järjellä tajuun, että ne on hienoja asioita ja ne on tärkeitä ja ne on tärkeitä mulle henkilökohtaisesti, ne on tärkeitä monille muillekin ihmisille, mutta se aina pakenee se fiilis. Ja sit se on toisaalta niin hassua, koska mä en vaadi sitä muilta. Yhtään. Mm. Viimeinen asia, mitä mä toivoisin mun tyttärelle, on se, että se kokisi, että sen pitää elää tällaista elämää, kuin mä elän. Kyselin somessa, kokeeko ihmiset riittämättömyyden tunnetta. Todella moni vastasi kyllä, mikä kuvailee hyvin meidän suorituskeskeistä yhteiskuntaa. Vaikka tunne on monille tuttu, vähemmistöryhmien keskuudessa tunne saattaa kuitenkin olla yleisempää. Negatiiviset stereotypiat, representaation puute ja paine edustaa omaa viiteryhmää ruokkivat tunnetta. Ihmiset oireilevat eri tavoilla. Jotkut ylisuoriutuvat, kun taas toiset saattavat luovuttaa ja syrjäytyä. Miten voimme helpottaa tätä oloa? Yksi syy, miksi lähdin tekemään tätä ohjelmaa, on se, että haluan omalta osaltani lisätä representaatiota. Muistetaan myös olla armollisempia itsellemme ja toisillemme.